Paneldeltagare, välkommen till DocPoints huvudseminarie Kärnfrågan. Jag heter John Webster, jag är filmare och jag är också styrelsemedlem i DocPoint-festivalen. Ihan aluksi hieman elokuvakerronnan perusoppia. Klassisessa tarinassa on kolme näytöstä. Ensimmäisessä näytöksessä tutustutaan päähenkilöön, päähenkilön tahdon suuntaan, perusristiriitaan ja tarinan maailmaan. Toisen näytöksen alussa alkaa matka, jolloin sankari lähtee toteuttamaan tahtoaan. Mutta maailma onkin oikukas paikka ja sankari ei heti saa sitä, mitä haluaa. Ylipäätänsä elämässä me tiedämme, että me emme saa sitä, mitä me haluamme heti, vaan mitä enemmän me haluamme jotakin, sitä enemmän meidän on ponnisteltava ja taisteltava sen puolesta. Tällainen on myös sankarin matka elokuvassa. Toisen näytöksen lopussa sankarin tahdon ja maailman vastarinnan välinen ristiriita kärjistyy hetkeen, jolloin sankarin on tehtävä vaikea valinta. Ilmastonmuutoksen torjunnassa olemme myös edenneet tähän toisen näytökseen loppupuolelle. Huonossa elokuvissa sankari joutuu valitsemaan hyvän ja pahan välillä. Se on huono elokuva sen takia, koska me tiedämme omasta elämästämme, että hyvän ja pahan välinen valinta, se ei ole mikään vaikea valinta, koska suurin osa meistä poikkeuksetta valitsee sen hyvän. Vaan se, mikä elämässä on vaikeinta, ne kaikkein vaikeimmat valinnat, on yleensä siis joko valinta kahden hyvän välillä, mutta kaikkein vaikeimmat päätökset tai valinta, joita me joudumme tekemään, on siis kahden pahan välillä. Ja tässä pisteessä siis olemme myös ihmiskuntana. Meidän kohdallamme kuitenkaan on toteutunut tämän klassisen tarinan yksi variaatio, vastahakoinen sankari. Me haluaisimme, että maailma pysyy sellaisena kuin se on. Meidän ei tarvitse muuttua, että me voimme jatkaa sellaisena kuin olemme aina tähän saakka tehneet. Mutta maailma pakottaa meidät muuttumaan. Nyt olemme saamattomuudessamme sellaisessa pisteessä, että meidän täytyy tehdä hyvin vaikeita valintoja. Ja yhtä sellaista valintaa käsittelemme tänään seminaarissa. Me DocPointissa me arvostamme hyviä tarinoita. Siksi emme ole halunneetkaan, että tämän seminaarin lähtöasetelma on valinta hyvän ja pahan välillä. Vaan me haluamme, että tämänkin seminaarin aihe on lähempänä sitä, mikä on elämän kokemus, mikä elämässä on vaikeinta. Valinta kahden hyvän tai valinta kahden pahan välillä. Nyt luovutan puheenvuoron paneelikeskustelun vetäjälle, toimittaja, kirjailija Pasi Toiviainen. Pasi, ole hyvä. Kiitos. Tervetuloa minunkin puolestani tähän tilaisuuteen. Luulen, että aloitan sillä, että kutsun panelistit paikalle sitä mukaan, vaikka kun tässä heidät ihan lyhyesti esittelen. Eli meillä on täällä paikalla 5 keskustelijaa, muun muassa entinen kehitysministeri Heidi Hautala. Tervetuloa. Ja tiedekirjailija Risto Isomäki, ole hyvä, valitse paikkasi. Aalto-yliopiston professori Petter Lund, tervetuloa. Energiateollisuus ry:n asiantuntija Lauri Muranen. Ja sitten vielä paikalla on ydinvoimatekniikan mallinnuksen professori Juhani Hyvärinen Lappeenrannan teknillisestä yliopistosta. Eli tällä ryhmällä aluksi ryhdymme perkaamaan Pandora's Promise-elokuvan sisältöä. Ja sitten tässä keskustelun edetessä niin teillä on kaikilla mahdollisuus osallistua, tai nyt ehkä ei ihan kaikille, mutta aktiivisimmilla, sanotaanko näin.
detaljiluonteisen kysymyksen. Ennen kuin saatte vapaasanaisemmin ruotia tuota äskeistä elokuvaa, niin mä haluaisin kysyä teille tällaisen, että oliko kyseisessä elokuvassa mielestänne yhtään, kun alkaa nyt tarkkaan, yhtään varsinaista asiavirhettä tai asiapuutetta, siis niin kuin, ehkä puutekin on väärä sana, yhtään asiavirhettä. Siis ei nyt puhuta siitä, että oliko se jotenkin puolueellinen tai toiseen suuntaan kallellaan tai jotain tällaista. Oliko se joku virhe, Petri? Montako? Laitetaan mikrofonia jakoon, vaikka näitä on nyt kolme, te joudutte varmaan vähän vaihtelemaan sitten keskenään. Mutta Petri, niin, oliko virhe? Dokumentti oli tavattoman hyvä ja osoittaa dokumentin tai elokuvan voiman. Ihan näistä faktapuolista, niin kyllähän siellä niin kun, tavallaan on sellaisia faktoja, joita voi kyseenalaistaa. Vaikkapa tässä ihan lopussa muistatte, jossa todettiin, että uudet tekniikat ovat niin kalliita, ettei niitä koskaan voida ottaa käyttöön. Ja jos varaa nyt ydinvoiman hinnan tänään, niin itse asiassa Olkiluodon Olkosen ydinvoiman sähköhinta on sama kuin tuulisähkön hinta ilman tukia. Tai jos katsotaan muita projekteja maailmalla, niin se tuntuu, että monet faktat tuli tuolta 1980-luvun puolelta. Faktat olivat jollain tavalla vanhentuneita, ehkä silloin valideja, mutta tänä päivänä ei sellaisenaan. Ja tänään varmasti keskustellaan muistakin faktoista, mutta tämä hintakysymys, joka jollain tavalla tuntui tulevan esille, niin minusta se ei pidä paikkansa. Ja toinen oli tämä kysymys, että eihän aurinko paista talvella, eikä tuuli tietenkään tuule tyynessä säässä, ja se on kuin este, ettei näitä energialähteitä voi käyttää. Ja kyllä tutkimus osoittaa, että me voidaan käyttää paljonkin tätä vaihtelevaa uusiutuvaa energiaa, kun se integroidaan oikein energiajärjestelmään, se on tämmöinen oikeastaan mainstream-optio. Mutta Petter, tämäkin on semmoinen, että siinä vaan niin jätettiin sanomatta tämä, mutta siis tavallaan se ei ole virhe, että silloin kun ei tuule, niin tuulivoima ei tuota mitään. Mutta no, sitten, se johtopäätökset oli kyllä väärin. Joo, mutta se on nyt eri asia. Mä haluan kysyä, oliko asiavirheitä, Risto, oliko ihan konkreettisia selkeitä asiavirheitä? No siinä oli tietysti hyvin paljon vanhentuneita faktoja ja harhaanjohtavia väitteitä. Siinä oli jonkin verran myös suoria asiavirheitä. Painitko yksi? No ne, jotka mua tietysti eniten siinä ärsytti, osittain varmaan sen takia, että mun oma isäni oli epidemiologi. Ja mulle tämmöiset niin kuolinsyytilastot on tavallaan pyhä asia. Mä oon sitä mieltä, että jos ruvetaan vääristelemään räikeästi kuolinsyytilastoja, niin me menetetään yksi meidän kaikkein arvokkaimmista välineistä sen niin kuin ymmärtämisessä, mikä on missäkin asiassa oikein. Ja tämä kuolinsyytilastojen vääristely niin kuin hiilivoiman osalta, ydinenergian osalta ja aurinkoenergian osalta on ehkä kaikkein törkeimpiä yksittäisiä tapauksia tähän suuntaan, mihin mä oon ikinä törmännyt. Mä en usko, että mä oon koskaan nähnyt dokumenttielokuvaa, missä just tämän tyyppistä tavaraa olisi näin niin kuin räikeästi vääristelty. Okei, no palataan siihen myöhemmin. Mites Juhani? Joo, kiitos ja hyvää päivää. Mä oon vähän yllättynyt tästä Riston kommentista, koska säteilybiologia ja säteilyn terveysvaikutukset on varsin hartaasti tutkittu jo viime vuosien alkupuolelta sen jälkeen, kun säteilyilmiönä havaittiin ylipäätään olevan olemassa. Ja mitä säteilyn terveysvaikutuksiin tulee, niin mulla on sellainen käsitys kyllä, että nämä YK on alla parhaan ja kansainvälisten epidemiologien ja säteilyn lääketieteilijöiden ja tilastotieteilijöiden ja näin edespäin tekemä työ on luotettavaa, mutta joo, se on niinku perusteiltaan pitävää. Tällainen kysymys, että onko asiavirheitä, niin tällaisen sanotaanko pääpiirteitä koskevan keskustelun kannalta, niin mä näen, että tosiaan lukuvasti asiat on paikallaan. Itsekin tietysti sitten reaktoritekniikan ja ydinturvallisuuden parissa pitkään työskentelleenä, sanoisin, että minkä tahansa reaktorisuunnitelman tai suunnitelman turvallisuuden todistamisessa täytyy tehdä vähän enemmän työtä tai aika paljonkin enemmän työtä kuin mitä tässä elokuvassa näytettiin, mutta tarkoitus oli tietysti keskustelun pohjaksi ja tämän niin kuin tilanteen valaisemiseksi yksinkertaistaa sitä selvästikin tässä elokuvassa. Mutta muuten niin mun ymmärtääkseni nämä numerotiedot, mitä tässä esitetään, niin on luotettava. Okei, hei. Ihan lyhyesti vaan nyt alkuun sitten puolaammin myöhemmin. Tiedän, että mennään asenteiden puolelle, mutta mun mielestä se, että esittää ikään kuin hyvin teknisinä nämä faktat tässä, on jo asiavirhe.
se, että esimerkiksi se, että kaikkien näiden ylivoimaonnettomuuksien perussyy olisi riittämätön jäähdytys, kyllä, mutta siellä taustalla on paljon muutakin. Siellä voi olla esimerkiksi puutteiden riskien hallinta, se, että Fukushimassa ei oivallettu, että tsunamiaalto on korkeampi kuin se onkaan, tämän tyyppisiä. Tai sitten se, että kolmannen sukupolven ydinvoimala tulee sitten kierrättämään sitä uraania ja plutoniumia niin neljännen sukupolven reaktorien raaka-aineiksi, niin tämä tietysti kuulostaa hirveän yksinkertaiselta ja kivalta, mutta siinä on erittäin paljon ongelmia, joiden asian puolesta ei tässä ollenkaan. No entäs Pauli? Ja kiitos tosiaan munkin puolesta kutsusta. Mä tällaisen keskustelun, vähän yleispiirteisemmän keskustelun kannalta mun mielestä siinä oli kyllä faktat aika hyvin hallussa, tästä, mistä ymmärtääkseni Tšernobylin onnettomuus ei suoranaisesti johtunut jäähdytyksen menetyksestä, vaan täysin pähkähullusta kokeesta, mutta toinen sellainen asia, mihin kiinnitin itse huomiota, oli se, että siinä arvioitiin, että maailman energiankulutus ehkä tuplaantuu tai mahdollisesti triplaantuu tämän vuosisadan aikana. Itse väittäisin, että se oli hyvin paljon alakanttia. Maailmassa vielä toista miljardia ihmistä ilman sähköä ja iso osa maailman väestöstä käyttää hyvin vähän energiaa. Ja mä luulen, että ainakin viimeaikaiset trendit, viime vuosien trendit kyllä viittaa siihen, että se arvio siitä energian käytöstä menee todellakin alakanttiin. Ennen kuin jatketaan laajemmille ulottuvuuksille, niin mä haluaisin kysyä yleisöltä sellaisen kysymyksen, että niin kuin käsi ylös ne, jotka tämän nähtyä niin alkoi miettimään, että hetkinen, että kyllähän tuo ydinvoima itse asiassa vaikuttaakin paljon niin kuin fiksummalta ja ympäristöystävällisemmalta ratkaisulta kuin mitä mä tähän asti ajattelin. Oliko sellaisia? Aika paljon. Sieltä ehkä puolet. Siis mäkin nostin käden sen takia, että mä en ole ikinä ollut oikeastaan kauhean perehtynyt ydinvoimaan ja ollut silleen, että no silleen vähän kriittisen varovainen, että toki siinä on jotain riskiä, mutta en oikeastaan tunne niitä niin kauhean hyvin. Ja siinä mielessä se olikin yksi syy siihen, miksi mä sitten suostuin tähän rooliin, että mä voin kysellä näitä ihmisiltä, mitä ne oikeasti tietää tästä, kun mä käyn niin tietä. Mutta sitten ohjelman nähtyäni, niin mun oli vähän pakko alkaa penkoa näitä ydinvoiman vaikutuksia, esimerkiksi säteilyvaikutuksia vaikkapa luontoon just Tšernobylissä ja Fukushimassa, mitkä tässä elokuvassa ohitettiin ihan täysin. Ja sen jälkeen, kun mä olin sen tehnyt, niin mä olin oikeastaan helkkarin vihanen tuolle leffalle. Siinä ne sivuutettiin kokonaan. Tunteeko teistä joku, mitä Tšernobylissä ja Fukushimassa on ihan luonnolle tapahtunut säteilyseurauksia? Osaako joku vastata? Juha. Mä voin aloittaa vastaamisen, mutta luotan siihen, että kollegat jatkavat tässä vielä. Tietenkin sen verran varovaisesti lähden, että en ole laajasti perehtynyt Tšernobylin seudun ja Pripyatin seudun luonnon elämään viimeisen 30 vuoden aikana, mutta tiedän, että sitä on tutkittu ja tiedän, että sieltä on niin kuin säteilyvaikutuksia havaittu erinäköisiä, että kasveissa on ollut neulaset on pidentynyt ja sitten on pieniä nisäkkäitä, joita siellä asuu paljon. Niin nisäkkäissä on havaittu ilmeisesti säteilystä johtuvia poikkeamia, kasvupoikkeamia tai tämän tyylistä. Mutta toisaalta niin mitään massiivisia joukkokuolemia ei ole esiintynyt tai massiivista sairastuvuutta. Siis ihmisillä vai eläimillä? Eläimilläkään. On nähnyt semmoisenkin sellaistakin väitettävä, että pitääkö tämä paikkansa, mutta toistan tässä, että kuitenkin, koska tämmöinenkin tutkimus on vakavalla mielellä yritetty tehdä siitä, että näillä pienillä nisäkkäillä nimenomaan niin nämä kehon omat luontaiset korjausmekanismit toimii paljon vilkkaammin tuolla alueella kuin mitä ne toimii alueella, jossa taustasäteilyn taso on matala. Risto, sinulla oli kommentti tähän. Onhan siellä havaittu kaikenlaisia muutoksia, mutta mä en tiedä, onko se kaikkein oleellisimpia asioita tässä keskustelussa. Mun mielestä tämä taistelu ydinvoimasta on tietyllä tavalla ollut viimeisen 100 vuoden kaikkein tärkeimpiä yhteiskunnallisia konflikteja, ja sillä on ollut hirveän määrä
kuin ajattelemaan, ettei tästä luonnollisesta radioaktiivisuudesta tarvitse välittää. Ei se ole mikään riski. Tässäkin niin kuin kaikki olettiin, että eihän tämä luonnollinen radioaktiivisuus ole mikään iso ongelma. Ja Yhdysvaltain ympäristöviraston niin kuin tällainen virallinen arvio on se, että niin kuin erilaiset radioaktiiviset altistukset aiheuttaisi yhteensä noin 1% kaikista syövistä. Ja ydinvoima, mukaan lukien uraanikaivokset ja ydinvoimalla onnettomuudet ja nämä rutiinipäästöt erilaisista ydinvoimaloista, olisi 1/100 tästä. Eli tämän virallisen laskelman mukaan ydinvoima aiheuttaisi noin 900 syöpäkuolemaa vuodessa maapallolla, joka on tietysti vähän enemmän kuin mitä tuossa sanottiin, mutta joka saattaa itse asiassa olla niin kuin vakava aliarvio. Ja koska meillä on aika paljon sellaisia aineistoja, jotka viittaa siihen, että erilaiset radioaktiiviset altistukset saattaa itse asiassa olla merkittävästi vaarallisempia kuin mitä on kuviteltu. Erityisesti sellaiset radioaktiiviset hiukkaset, jotka päätyy sisälle elimistön haavoittuviin kudoksiin, erityisesti keuhkoihin pitkäksi aikaa ja tuottaa siellä alfa-hiukkasia. Vahvin niin kuin argumentti tämän näkemyksen puolesta on itse asiassa tupakointi ja se, että niin kuin Kiinassa, Intiassa, monissa osissa maapalloa on ollut massiivista ketjupolttamista satojen vuosien ajan, mutta jostakin syystä tupakointi alkaa tuottaa merkittäviä määriä keuhkosyöpää vasta viime vuosisadalla. Englannissa ja Walesissa, vaikka kyllä siellä on tupakoitu ennenkin, niin keuhkosyöpien määrä 40 kertaistuu, siis kasvaa 250 10 040 vuodessa. Ja paras selitys tälle on se, että ennen niin kuin viime vuosisataa tupakan savu ei sisältänyt merkittäviä määriä radioaktiivista poloniumia, mutta että sen määrä viime vuosisadalla tupakassa keskimäärin niin kasvoi erittäin jyrkästi sen takia, että pelloille on tullut fosforilannoitteiden epäpuhtautena uraania, joka tuottaa sitten radiumia, radonia, poloniumia. Esimerkiksi Yhdysvaltain johtava terveysviranomainen C. Everett Koop sanoi, että on mahdollista, että jopa 90% kaikista tupakan aiheuttamista syövistä, ei tietenkään tupakan aiheuttamista keuhkolaajentumatautitapauksista tai sydänkohtauksista, liittyy radioaktiiviseen aineisiin tupakan savussa eli poloniumia. Ja sen takia se on joka tapauksessa selvää, että se on useita prosentteja. Mä veikkaan, että se on enemmänkin 10%, 50% tai enemmän kuin muutamia prosentteja. Mutta sen takia se syy, minkä takia mä puhun tästä ydinvoimataistelun sivullisina uhreina, on se, että tavallaan tämä ydinvoimakeskustelun synnyttämä ilmapiiri, jossa ei voida käydä kunnollista keskustelua mistään, paras argumentti voittaa tyyppistä keskustelua, vaan koko yhteiskunta on niin kuin jakautunut kahteen leiriin, niin se on estänyt järkevän keskustelun tämän tyyppisten radioaktiivisten altistusten vaaroista ja siitä, miten niitä voitais vähentää. Me yritettiin just niin kuin viime vuonna saada Euroopan parlamentissa tupakkadirektiiviin mukaan niin kuin sellainen pykälä, jolla jonkun ajan kuluessa olisi vähennetty tupakan sieltämään radioaktiivisen poloniumin määrää 1/20. Ja nämä perkeleen ydinvoiman lopparit kaatoisin, kun ne perkeleet saa ydinvoiman näyttämään hyvä huonolta. Aivan pyytty puheenvuoroja, Peter, Lauri ja sitten vaikka jos Heidi on sanottava. Ensinnäkin nämä tuotteet, puhutaan näistä säteilyarvoista, että mikä on tällainen letaali huolettava annos, niin siellä perustana on Hiroshiman kokemukset. Hiroshimasta saatiin tavallaan tietoa, että millä säteilymäärällä ihminen kuolee. Ja siihen perustuu ensimmäiset säteilystandardit pitkälle. Jos ajatellaan, että Fukushimaa tai sitten Tsernobyl-tapaukseen, niin miksi siellä ihmisiä ei ole kuollut tehenkaan sen takia, että ihmiset on evakuoitu. Säätyy muistaa, että tietenkin ihmiset voidaan pois sieltä ja säteilyannos jää jo pienemmäksi. Ja tätä kautta voisi ajatella, että nyt tuossa dokumentissa todettiin, että ehkä 4000 ihmistä kuolee, joissakin näkyy ehkä yläraja 10 000 ihmistä, mutta olennaista on se, että sinne ei välttämättä tule takaisin tulevista. Samoin Fukushimassa arvioida, että 250 000 ihmistä joutuu jäämään pois kotiseudultaan ja tällä tullaan siihen kysymykseen, että tavallaan tällaiset onnettomuudet koskettaa sitä paikallista väestöä. Ydinvoimasykli, onko se polttoaine, rikastaminen tai muut osat koskettaa paikallisia väestöä, paikallisia ihmisiä. Ja eikä välttämättä ole hengenmenetys, vaan se koskettaa sitä elämää noin
sä vielä yhtään pienen detaljin tuossa dokumentissa tuolla takaisin, oli siinä, että sä todette, että kivihiilen kohdalla ihmisiä kuolee maailmalla 3 miljoonaa vuodessa. Nyt tässä ihan kysymys vaan, että nyt on tarkkana, että eihän ne 3 miljoonaa ihmistä kuole, vaan puhutaan tästä kafe-normeista, jossa merkitsee sitä, että kollektiivinen elinikä vastaa tavallaan, lyhenee 3 miljoonan ihmisen kuolan verran. Eikä teidän kohdallanne, kun te altistutte tavallaan kivihiilelle, niin teidän elämänne lyhenee 2 viikkoa. Ja tämä täytyy muistaa, että kun asetetaan kollektiivia arvoja, niin tulee 13 miljoonaa ihmistä ekvivalenttia kuolee vuodessa. Mutta kun meitä on 6 miljardia ihmistä, niin me elämme 80 vuotta. Ja sitten pitää muistaa, että siellä ei todellakaan välttämättä fyysisesti ihmiset kuole. Tästä tulee aika dramaattisia minusta lukuja ja dokumentit tuo. Ja tämä 3 miljoonaa ihmistä vuosi tuntuu hirvittävältä luvulta. Ja kysymys siitä, että ne ihmiset juuri kuole siihen, vaan elinikäisenä lyhenee. Ja kumulatiivisesti puhutaan tällaisesta määrästä. Ja lisäksi, että nämä ihmiset evakuoitiin näissä molemmissa onnettomuudessa aika pian, niin molemmissa onnettomuuksissa oli myös se onnettomuudessa, että tuuli puhalsi kummassakin tapauksessa tämän laskelma-alueen poispäin tästä lähimmästä asutuskeskuksesta Fukushimassa merelle ja Tšernobylissä poispäin tästä Pripyatin kaupungista. Lauri, sulla oli kommentti. No, tässä on keksitty aika kauas tästä vaikutuksista luonnolle, mutta on muutama juttu pakko kommentoida ensiksi tähän syöpäasiaan. Tämähän oli mielenkiintoinen ympäristöliikkeen alulle panemia voimia tämä oletettu syöpäkuolemien tai syöpien yleistymisen kasvu 1960-luvulla, kun Rachel Carson julkaisi tämän Silent Spring-nimisen kirjan. Ja se on totta, että syöpien osuus ihmisten kuolemista on kasvanut koko 1900-luvulla ja tähän päivään asti, mutta se niin kuin keskustelu voidaan käydä ehkä joskus toisten, mutta yhtä kaikki tämän saman ajan aikana kuluessa ihmisten keskimääräinen elinikä on pidentynyt tai tuplaantunut, ja se johtuu myös erityisesti siitä, että kaikki muut kuolinsyyt, niiden osuus kaikista kuolemista on tippunut sen takia, koska yhteiskunnat on kehittynyt niin valtavasti, niin suurin harppauksi erityisesti osittain sähköistymisen vuoksi. Ja tässä mä haluaisin mainita, kun puhutaan tästä, no mä ylipäätänsä lähtökohtaisesti pidä siitä niin oikein sellaisesta lähestymistavasta, että mikä, en itsekään pidä tästä siksi, että mikä energiatuotantomuoto mahdollisesti tappaa eniten, kun mun mielestä, niin tässä täytyisi katsoa niitä hyötyjä, yhteiskunnallisista hyötyjä ihmiset myös terveyden kautta hyötyy. Että tässä maailmassa samalla laskentatavalla kuolee 2–5 miljoonaa ihmistä sellaisissa kehittyvissä tai kehitysmaissa, jossa ne joutuu hengittämään pienihiukkasia, joka johtuu biomassan tai lannan palamisesta, ja ne asuu huonosti ilmastoiduissa tiloissa. Ja erityisesti pienet tytöt ja naiset kärsivät tästä, jotka viettää kotona paljon aikaa. Ja korvattiin noi polttoaineet millä tahansa, fossiilisilla tai ydinvoimalla tai uusiutuvilla, ja sinne vedettäisiin sähköt sen sijaan, niin ihmisten ei ole odotettavissa oleva elinikä pidentyisi huomattavasti. Joo, tämä oli minusta erittäin hyvä johdattu puheenvuoro siihen, mistä mun mielestä kannattaisi nyt aika hyvä tovi tässä keskustelussa käyttää, eli se, minkälaisia kehitysmalleja on sellaisia, jotka on kaikille maailman ihmisille jotenkin kohtuudella mahdollisia. Ja mä kiinnitin huomiota siihen, että tuossa elokuvassa todetaan tämä, että elämänlaatu on paras siellä, missä on paljon tarjolla energiaa tai sähköä, koska kumpi se oli. Mä luulen, että koko niin juttu tässä energiapolitiikassa ja yhteiskuntapolitiikassa, talouspolitiikassa tällä hetkellä on niin se, tai yksi tärkeä osa on sitä, että pitää pystyä ratkaisemaan tämän energian kulutuksen ja aineellisen tuotannon niin välinen yhteys. Ja sitä kautta päästään siihen, että kehittyneimmät yhteiskunnat ei välttämättä ole ne, jotka käyttää eniten energiaa. No, ne on ihan primitiivisiäkin esimerkkejä, että kun Lenin sanoi aikanaan, että sosialismi on sähköistämistä, niin olihan sitä jonkin määrää, mutta ei se sitä niin kuin kauhean pitkälle ollut. Että kehitys ei niin kuin ole sitä, että aina vaan lisää esimerkiksi energiaa sähköä. Sitten minusta oli hyvä, että saatit nyt tämän kehitysmaan näkökulman tähän, koska on aika selvää, että nämä naiset ja tytöt, jotka kärsivät niistä noista ja hiukkasista ja huonoista uuneista, niin ydinvoimaa.
ydinvoima ei varmasti tule koskaan ratkaisemaan niiden ongelmia. Jos käy yhtään Afrikassa, niin näkee sen, että tarvitaan tämmöisiä paikallisia hajautettuja energiantuotantoratkaisuja, jotka ei ole riippuvaisia esimerkiksi isoista sähköverkoista. Ja silloin me tullaan siihen keskusteluun, että tällä hetkellä YK:ssa on prosessi, jossa mietitään, mitkä on globaalisti mahdollisia ja tavoiteltavia kehityspäämääriä, kun vuosituhattavoitteet tulee päämäärä vuoteessa 2015. Puhutaan uusista kestävän kehityksen tavoitteista. Ja mä en näe, että niihin kuuluisi se, että nykyinen energian kulutus, sähkönkään kulutus on mahdollista kaikille ihmisille. Mutta on hienoa, että nyt siellä puhutaan myös energiasta. Meiltä löytyy erittäin järkeviä, taloudellisia, yksinkertaisia, puhtaita ratkaisuja niiden 1,3 miljardin ihmisen esimerkiksi sähköntarpeeseen, jotka ei pysty lukemaan enää kello 6 jälkeen, kun aurinko laskee, kun ei ole valoa. No nyt on pyydetty sitten puheenvuoroja seuraavasti, että annan tästä Ristolle ja sitten Juhalle. Tästä kivihiilestä ja ilmansaasteiden aiheuttamasta kuolleisuudesta, niin kun tässä sanottiin, että tosiaan fossiilisia polttoaineita käyttävät, lähinnä hiiltä käyttävät voimalat tappasi tätä kautta 3 miljoonaa ihmistä vuodessa, niin itse asiassa se arvio, oikea arvio on, niin kun, jos ajatellaan ennenaikaisia kuolemantapauksia, se on 100 000 yleisemmin siteerattu arvio, ja saattaa olla pikkasen isompi, joitakin satoja tuhansia. Siis tällä hetkellä tämmöinen puolivirallinen tai virallinen arvio on, että maapallolla kuolee vuodessa noin 7 miljoonaa ihmistä ilmansaasteiden takia, lähinnä pienhiukkaspäästöjen takia. Mutta tästä ehkä semmoinen 60-70% johtuu päästöistä, joita tämmöiset niin kuin hyvin epäpuhtaasti polttavat keittoliedet vapauttaa keittiöiden sisällä. Meillä tämmöinen niin kuin ulkoilman turvaraja maailman terveysjärjestelmissä on 150 mikrogrammaa per kuutiometri pienhiukkasia. Niin kolmannen maailman keittiöissä saattaa ne vanhanaikaisten keittoliesien takia olla jopa 57 000 mikrogrammaa kuutiometriä, eli melkein 400 kertaa enemmän. Eli tämä on niin kuin valtaosa näistä kuolemantapauksista. Sitten suurin osa lopuista on näiden samojen keittoliesien ulkoilmaan vapauttamien päästöjen aiheuttamia, plus niin kuin pelloille poltettavan biomassan aiheuttamia. Pelloille polttaa miljardia tonnia biomassaa. Kun Hanoissa, jossa on 4 miljoonaa moottoripyörää, niin sieltä menee kaupungista maaseudulle, niin ilmanlaatu huononee dramaattisesti, koska siellä poltetaan niin paljon riisinolkea. Ja sitten lopusta, mitä näiden jälkeen jää jäljelle, suurin osa on maapallon miljardin auton ja moottoripyörien aiheuttama. Ja sitten itse asiassa niin kuin kaikille maailman voimalaitoksille ja tehtaille jää yllättävän pieni siinä. Eli tämä on niin kuin räikeitä vääristelyä puhua siitä, että hiilivoima aiheuttaisi. Mä siis olen 30 vuotta ja lisät vastustanut jyrkästi hiilen polttoa, koska se tuottaa ilmastoa lämmittäviä hiilidioksidipäästöjä, mutta silti mä en ole sitä mieltä, että vois niin kuin oikein sanoa, että hiilivoiman tämmöiset suorat terveydelliset vaikutukset on näin suuria. Ja tämä liittyy siihen just mitä Heidi sanoi, että jos tämä asia esitetään tällä tavalla, niin silloin näyttää siltä, että rakentamalla ydinvoimaa voitaisiin säästää miljoonia kuolemantapauksia. Mutta eihän se nyt niin ole. Jos me katsotaan esimerkiksi Intian tilannetta, niin siellä on 200 miljoonaa tämmöistä perinteistä erittäin saastuttavaa keittoliettä, jotka on se ongelma. Sitten meillä on 70 miljoonaa keskiluokkaista ihmistä ja yläluokkaista ihmistä, jotka käyttää nestekaasua. Ja 200 000 ihmistä, jotka laittaa ruokansa sähköön. Vaikka niin kuin osa keskiluokasta siirtyisi nestekaasusta sähköön, niin ei sillä ole minkäänlaista vaikutusta pienhiukkaspäästöihin, koska nestekaasu palaa melkein yhtä puhtaasti kuin sähköliesi. Eli tämä on niin kuin täysin tyhjän päällä tämä ajatus, että ydinvoimaa rakentamalla voitaisiin vähentää pienhiukkaspäästöjen aiheuttamaan kuolleisuutta Intiassa tai Kiinassa tai muualla. Juhani Kolkinen. Joo, kiitos. Nämä pienhiukkaspäästöjen ja sitten toisaalta säteilyn aiheuttamia kuolemantapausten laskenta tehdään ihan samalla tavalla. Ne perustuu molemmat kollektiivisiin lukuihin jos niitä kollektiivisia lukuja ruvetaan tulkitsemaan eiliä lyhentymisenä, niin sitten täytyy tehdä molemmissa samalla tavalla olettaen tietty, että niin vakavissaan halutaan käydä sellaista keskustelua, missä kohdellaan teknisiä faktoja teknisinä. Mutta tässä tuli aikaisemmin jo hyvä pointti siitä, että energiantuotantokeskustelu niin on paljon
tämä on se valinta. Ja tämä valinta tulee tehtyä aika demokraattisessa prosessissa, koska me jokainen tehdään näitä valintoja joka päivä kulutusvalintojen muodossa. Näin keskustelu rönsyy. No, välihuudon. Musta erittäin hyvä lähtökohta nyt keskustella siitä, että onko oikeasti niin, että jos nyt ilmastonmuutoksen torjunnassa ei turvata ydinvoimaan, niin me kaikki suurin piirtein niin ollaan ilman niin kuin lämpöä ja valoa ja kaikkea muuta. Mä ehkä niin kuin tämä oli välihuuto. Peter Lundin suuntaan tässä keskustelussa. Tässä oikeastaan se kysymys, johon nyt haluaisin vastata, että se mun pointti tässä, että sun täytyy käyttää mikrofonia, vaikka tämä oli kyllä vain nyt Heidin välihuuto, mutta minusta tämä kysymyksen asettelu tässä dokumentissa on aika lapsellinen siinä suhteessa, että se on joko kivihiiltä tai ydinvoimaa, että tällä me ratkaistaan tai kuollaan maailman ongelmat. Ja ehkä tämä on amerikkalainen tapa lähestyä näitä kysymyksiä. Mutta jos ajatellaan sitä kokonaisuutta, missä liikutaan, niin tässä sivutetaan se iso kysymys, eli energiatransiitio. Energiasta täytyy muuttua. Muuttua vuoteen 2050 päästöjä pitää vähentää 50% ja pääosa itse asiassa energian kulutuksesta jatkossa tulee kehitysmaista. Ja jos ajatellaan kehitysmaita ja näitä isoja trendejä siellä, niin päätrendi on siellä urbanisaatio. Että pääosa ihmisistä, 80% koko maapallon väestö tulee asumaan kaupungeissa vuonna 2040. Ja jos ajatellaan katsomaan niitä tavallaan ratkaisuja, pitäisi lähteä katsomaan urbanisaation ratkaisuja. Ja siellä se teknologiapaletti on aivan erilainen kuin ydinvoima tai hiilivoima. Siellä tulee energiakäytön tehostaminen, vaikka tässä tavallaan dokumentissa näet ovat tehostavat tähän kuin örtöjä, vähän tyhmiä, jos vaan. Mutta jos ajatellaan maailmanlaajuisesti energiakäytön tehostaminen, jokaisessa skenaariossa se on puolet kaikista päästövähentämistä, onko se IEA, ilmastopaneeli, niin nähdään, että energiakäytön tehostaminen, resurssitehokkuus on kaiken A ja O. Vähän meillä enemmän pitää saada. Ja kun tämän päälle sitten katsotaan, mitä pitää rakentaa, niin sitten uudet teknologiat kyllä käyttävät hyvältä. Saksassa lähdetään siitä, että 80%... Okei, mä tiedän, että Peter, sä pystyt puhumaan tästä vaikka 2 tuntia ja myyt meille koko uusiutuvan energiavoiman vallankumouksen, ja mä annan sen sun teillekin, mutta vähän myöhemmin. Ja yleisökin joutuu vielä heiluttamaan käsiä siellä tyhjän panttina. Meillä on vielä 45 minuuttia aikaa, me ehditään vallan mainiosti pelastaa maailman. Keskustelu rönsyilee tässä omaa taattua rataansa, mutta mä haluan, ja kun minä olen nyt diktaattori, niin minä sen teen, minä haluan palata siihen, että tässä ohjelmassa täysin, tai dokumentissa täysin ohitettiin nämä vaikutukset luontoon, ja täällä paneelista vaan todettiin, että ei ainakaan Tšernobylissä havaittu mitään suuria eläinkuolleisuuksia. No, annan teille pienen tietoiskun. Tšernobylin alueella on tutkittu seurauksia luontoon ja siellä esimerkiksi linnustossa havaittiin suuria muutoksia. Sieltä hävisi iso osa linnuista ja on pysynyt pitkään poissa, siis vuosikymmeniä sen jälkeen. Ja sitten kun siellä tosiaan tässä dokumentissa viitattiin tähän Chernobyl Expert -foorumiin, joka oli tämmöinen siis hyvin laaja-alainen asiantuntija, kokoonpano, mikä teki niin kuin tämän kaikkein virallisemman yhteenvedon näistä terveysriskeistä, niin he tutkivat myös näitä vaikutuksia luontoon. Ja esimerkiksi siellä todettiin, että 95% kaikista selkärankaisista hävisi sieltä niin kuin kymmenien neliökilometrien alueelta. Eivätkä nekään ole siinä niin kuin palanneet vasta kuin ihan hissun kissun silleen, että ulkopuolelta on tullut uutta elämää. Ja niistäkin 5%, jotka sinne jäi, niin ne oli lisääntymiskyvyttömiä varsin pitkälle. Ja sitten nisäkkäillä on ollut erilaisia ongelmia, että niiden elimet on kasvanut, jäänyt liian pieniksi tai kasvanut ylisuuriksi. Muutamalla tuhannella lampaalla oli erilaisia ongelmia, samoin sadoilla lehmillä, useilla sadoilla hevosilla siellä laajemmalla alueella, kilpirauhasongelmia, myös tämmöisiä elimien kasvuongelmia. Löydettiin esimerkiksi nautoakarjaa, jolla kilpirauhas kudos oli kokonaan hävinnyt ja kaikkea tällaista. Ja nyt Fukushimassa on havaittu vähän samantyyppisiä oireita joillakin, esimerkiksi pienillä nisäkkäillä, niiden aivojen kasvu on muuttunut ja niin edelleen jäänyt pienemmäksi. Ja sitten Fukushimasta, niin tällä hetkellä esimerkiksi Yhdysvalloissa kannetaan suurta huolta siitä, että siellä rannikolla, varsinkin pohjoisosissa, Kanadan rannikolla ja osittain Venäjänkin rannikolla, niin on löydetty tämmöisiä hylkeiltä, joilla on myös elimien kasvuongelmia,
niillä on rakkuloita räpylöissä, kasvoissa, mitä kaikkea. Ja samoin valaissa on ollut tämmöistä outoa käytöstä ja outoja oireita. Esimerkiksi miekkavalailla niin, on ollut myös tämmöisiä elimien kasvuongelmia ja muuta. Ja sitten nyt kahden viime vuoden ajan alueen miekkavalaat on ollut yllättävän hiljaisia, kun tämä lajina yleensä kauhean tämmöinen äänekäs ja puhelias, niin ne on hiljaisia. Ja nämä yhdysvaltalaiset tai kanadalaiset luonnontutkijat niin ihmettelevät tätä, että mitä on tapahtumassa, että voisiko johtua Fukushimasta. Ja he vaativat niin kuin näille selitystä, ja tällä hetkellä mitään selitystä ei ole. Mutta niin kuin, miten te koette tämmöisen uhan nimenomaan luonnolle? Se on jännä juttu, että tämä ydinvoima aina menee helposti siihen keskusteluun, terveysvaikutukset ihmiselle. Sanon vaan lyhyesti tuohon sen, että samanlaisia niin kuin dramaattisia vaikutuksia ja massiivisia kasvuhäiriöitä ja muuta tämmöistä, niin on raportoitu myös ihmisillä. Ja joissakin julkaisuissa väitetään, tai siis on kertomuksia, missä väitetään, että ne liittyisivät säteilyyn jotenkin. Mainstream-säteilytieteessä, säteilybiologiassa ja siinä niin kuin, tässä vuosikymmenien mittaan rakennetussa säteilysuojelussa. Ajattelussa ja teorioissa ja laskentatapoissa, niin näitä ei esiinny. Ja se, että havaitaan poikkeuksellisista, tai havaitaan kasvuhäiriöitä, havaitaan niitä eläimillä, joita ei ole säteilytetty myöskin. Niin ne on tutkittu ja muun muassa tämän Chernobyl Expert Forum Groupin siinä raportissa, niin johtuu nimenomaan säteilystä. No hyvä. Pointti on kuitenkin se, että näitä säteilyn terveysvaikutuksia tai tämmöisestä yksittäisestä häiriöstä on aika usein kyllä vaikea osoittaa suoraan, mistä se on peräisin. Ja jos ruvetaan tätä linjaa puhumaan, niin sitten kannattaisi nostaa siihen rinnalle myös muut karsinogeenit, koska meillä on ympäristössä aika monta muutakin karsinogeenia ja niiden vaikutukset ja esiintymistaajuudet ja niiden altistumiset ja näin poispäin. Mä en oikein pidä siitä, että yritetään käydä keskustelua sillä lailla, että nostetaan joku niin kuin yksittäinen asia tai yksi yksittäinen, vaikka nyt sitten sähkötuotanto on voitu tikun nokkaan ja pohditaan pelkästään sen ominaisuuksia, että kyllä ne täytyy sitten mitata kaikki samalla mittatikulla, jos halutaan. Risto. Säteilyn terveysvaikutusten tutkiminen on hirveän paljon vaikeampaa kuin pienkohtaisten terveysvaikutuksen tutkiminen, ja se niin kuin johtuu parista syystä. Tuossa dokumentissa oli vähän tämmöinen outo ajatus siitä, että jos tutkijat ja koulukunnat on hirveän eri mieltä jostakin asiasta, niin se tarkoittaa sitä, että on joku valtava kansainvälinen salaliitto. Ja jos tuntee yhtään tieteen historiaa, niin eihän täällä ole mitään tekemistä todellisuudessa sen kanssa, miten tiede toimii, vaan erilaisilla metodologioilla tehnyt tutkimusmassa voi johtaa niin kuin hämmästyttävän erilaisiin tuloksiin, ja se ei aina ole pitkään aikaan selvää, että kuka on oikeassa. Mutta isoin niin kuin ongelma tässä radioaktiivisuuden terveysvaikutusten selville saamisessa on tietysti se, että se taustassa teille kaikista muista syistä johtuvat radioaktiiviset altistukset on ainakin 99% säteilyn kokonaisaltistuksesta. Ja sitten kun ajatellaan, usein on oletettu tavallaan tämä taustasäteily ikään kuin nollaksi, niin eihän sitä niin kuin saa sieltä kohinasta esille kovin helposti sillä tavalla. Toinen niin kuin, asia on se, että on mahdoton mitata ihmisten sitä, että missä määrin ihmiset oikeasti altistuu radioaktiiviselle säteilylle. Ja tähän mä haluan sanoa yhden kategorisen. Mä toivon, että tämä on ainoa kategorinen väite, minkä mä tässä keskustelussa esitän. Tämä perustuu mun omakohtaiseen kokemukseen. Ja mun omakohtainen kokemus on, että kaksi teollisuuden alaa on järjestelmällisesti valehdellut ihmisille enemmän kuin mitään muut teollisuuden alat. Toinen on tupakkateollisuus ja toinen on ydinvoimateollisuus. Ja mä otan yhden esimerkin, joka oli esiintynyt kymmeniä kertoja tuossa niin kuin leffassa. Tein tämmöisen demonstraation. Tämä on tällainen infrapunamittari, joka laserilla mittaa lämpötilaa. Tätä käytetään esimerkiksi lämpövuotojen etsimiseen. Mutta miten jos mä olisin elintarviketeollisuuden edustaja ja sanoisin, että tällä voi myös mitata veren kolesterolia. Mittaan Peteriltä veren kolesterolin, sun ihon lämpötila on 30 astetta. Se
jaetaan 10 ja saadaan kolesteroli. Sulla on 3, sun kolesteroli on 3, sä oot ok, sulla on hirveän pieno riski sairastua sydäntauteen. Tää kuulostaa absurdilta, jos mä esittäisin elintarviketeollisuuden nimissä jotain tällaista, niin te sanoisitte, että mä oon huijaria, ei perkele, että sä vois sanoa, että me voidaan niinku syödä rasvaa ja suolaa tollasella kolesterolimittauksella. Ei tietenkään, mutta näitte sen saman tapahtuvan 10 kertoja tuossa leffassa. Ja tämä on niinku ydinvoima-alalla, tämä on niinku standardimenettely. Siellä oli tämmöinen yksinkertainen säteilyannosmittari, joka mittaa tiettyä niinku beta-säteilyn osaa ja gammasäteilyä. Ja, mut se antaa lukemat mikrosiivettein. Siinä pitäisi lukea, että niinku tulee pekkereilleen ja tämän verran gammasäteilyä ja pekkereilleen ja tämän verran beta-säteilyä. Mutta ei siinä perkele saisi lukea mikrosiivertejä. Siivert on säteilyaltistuksen yksikkö. Se tarkoittaa kokonaisannosta säteilyä, mitä me saadaan. Iholle kohdistuva gammasäteily on hirveän suurina annoksina vaarallista, pienenä annoksina ei ole vaarallista. Ihon kohdistuva beta-säteily tai alfa-säteily ei ole ollenkaan vaarallisia. Mutta jos ne päätyy meidän elimistön sisälle, tilanne muuttuu ihan toisenlaiseksi. Elimistön sisällä vapautuva beta-hiukkanen on hirveän paljon vaarallisempi kuin gammasäde. Elimistön sisällä vapautuva alfa-säde on 20 kertaa vaarallisempi kuin elimistön sisällä vapautuva beta-säde. Ja tiettyihin kudoksiin osuva alfa-säde voi olla 5 tai 10 kertaa vaarallisempi kuin toisiin kudoksiin osuva alfa-säde. Keuhkot esimerkiksi on erityisen haavoittuvia, sydän on haavoittuva, muutamat muut, haima on haavoittuva, niin poispäin. Eli sillä, että mitataan pintaan osuvaa gammasäteilyä, väitetään, että saadaan niin kuin ihmisen kokonaisaltistus, paljonko keuhkot, sydän ja muut on altistunut alfa-säteille, beta-säteille, niin poispäin. Niin se on sama kuin väittäisi, että tällä pystyy mittaamaan veren kolesterolia. Tämä on se perusmetodologia, mitä usein edelleen käytetään. Tämä on täysin niin kuin hirveitä, että kaikki vielä hyväksyy tämän, varsinkin kun erityyppiset niin kuin isotopit tuottaa ihan eri tavalla näitä eri isotoppeja, mitä niin eri säteilyn tyyppejä. Otetaan tästä niin kuin kierros loppuun, että jos Juhanilla on jotain ja Heidi ja sitten Lauri ja sitten yleisölle, niin kysymys kuuluu. Tuossa ulkoisen säteilyannosnopeuden mittaamisesta niin totean vaan sen, että tuolla mittarilla havaittava gammasäteily niin on yleensä se ainoa, mikä siellä on läsnä. Et tässä huonetilassa on radonia, joka on alfasäteilijä ja se ei mittarissa näy, mutta se voidaan sitten mitata toisella tavalla. Ja kun mennään ulos, niin kuin tuossa oltiin ulkona suurin osa ajasta, niin toi antaa aika realistisen kuvan, että nämä Riston kuvaamat beta- ja alfa-altistukset kehon sisällä edellyttää, että sun pitää saada niitä hiukkasia sinne sisään, eli niitä pitäisi olla tässä ympäristössä ja niitä ei yleensä ole enempää kuin mitä luonto, niin sinne on valmiiksi järjestänyt maaperästä ja kosmisesta säteilystä. Mutta se päällimmäinen pointti mun mielestä ei ole se, onko säteily vaarallista vai ei, isoina annoksina se on, ja tämä tiedetään, ja siihen on olemassa luotettavat tavat arvioida, että kuinka vaarallista se on. Et ne isommat kysymykset, mitä meidän tässä täytyy ratkaista, on kuitenkin pohjimmiltaan se, että millainen yhteiskunta me halutaan, ja halutaanko sen toimivan luotettavasti vai ei, halutaanko sen toimivan niin, että me voidaan laittaa safkaa silloin, kun itse halutaan, vai mennäänkö jonkun sään mukana vaihtelevan energiantuotannon perään, jolloin sitten voidaan tehdä lämmintä ruokaa silloin, kun paistaa tai tuuli. No me ehkä jätän nämä tuulivoiman kausivaihtelut niille, jotka mistä tietää enemmän kuin minä. Mutta haluaisin ehkä niin kuin vielä palata tämän elokuvan asetelmaan, johon Risto vähän viittasi, että mä en yhtään ihmettele, että Suomen atomitekninen seura on kutsunut tämän ohjaajan vieraksi, koska tässä niin kuin ikään kuin johdatellaan kyllä niin kuin yhdestä uskonnosta toiseen. Ja vaikka John Neuste sanoi, että vaikeimmat valinnat on niin kuin huonon, pahan ja pahan välillä, niin mä kuitenkin haluaisin todeta, että tästä pitäisi pystyä pääsemään jollain tavalla niin kuin yli, että ratkaisteko me tämän ilmastonmuutos vai torjutaan nämä ydinvoimahaittoja. Meidän pitää niin kuin tehdä molemmat valitettavasti ja varmasti niin tuhoja syntyy, mutta se, että nythän on se aika, jolloin pitäisi aloittaa tällainen ihan uudenlainen energian tulevaisuus. Ja kaikki kunnia niin kuin teidän asiantuntijuuksille alfahiukkasista, mutta mun mielestä
puhuu vähän siitä niin kuin laajemmasta kuvasta. Ja mä olen erittäin iloinen, että meidän ydinvoimatekniikan asiantuntija, jos se perehtyy, niin puhuu näistä yhteiskunnallisista valinnoista. Tämä on nyt just se aika. Ja mä luulen, että myös energiateollisuudessa on vähän niin kuin raikkaita uusia ajatuksia, että tämä elokuva on niin kuin valitettavan kliseemäinen. Mä ymmärrän hirveän hyvin, että Stuart Brand, joka on yksi mun 70-luvun kuruja, joka teki tätä Hogwarts-katalogia, joka esitti kaikki mahdolliset fiksut pehmeän teknologian ratkaisut ennen kuin kukaan muu mitä se ajatteli. Et hän on niin tosi kyllästynyt sellaiseen fanaattiseen puheeseen, jota esimerkiksi Helen Caldicott tässä elokuvassa edustaa. Ja tämähän on mahtava kehitystarina, tämä on hyvä narratiivi siitä, että miten tavallaan ihmiset, joilla kuitenkin on niin älyllistä rehellisyyttä, haluaa tutkia asioita, eivät halua niin kuin ikään kuin pitäytyä tämmöisten pintapuolisten totuuksien ja niin hyvin emotionaalisten purkausten maailmassa. Mutta niilläkin on tässä maailmassa paikkansa ja ihmisillä on oikeus olla vihainen. Ihmisillä on oikeus suuntua Harrisburgista ja Chernobylista ja ties mistä. Ensinnäkin kiitoksia todella paljon, että ohjasit tätä keskustelua tähän yleisempään suuntaan. Haluan vaan sen sanoa, että vaikka kokemusta on vasta 5 vuotta alalta, niin en ole yhtäkään maanantai-palaveria aloittanut sillä lailla, että mistä tällä viikolla ne valehdeltaisiin. Et voin vakuuttaa, että se ei todellakaan ole mikään standardi tai käytäntö. Mutta ehkä vielä näistä vaikutuksista vaan sen verran, että tutkitusti suurimmat ydinvoimaonnettomuuksien vaikutukset on se, on henkiset ongelmat, jotka niille ihmisille, jotka joudutaan evakuoimaan, ja ne paineet ja siitä aiheutuvat asiat. Mutta yhtä kaikki, kun tätä keskustelua vietiin tähän yleisempään suuntaan, niin mä haluaisin ihan lyhyen tarinan kertoa teille, jos sopii, mistä tässä, niin kun, miten itse tämän energiakysymyksen näen. Ja tässä puhutaan nyt paljon uusiutuvista, fossiilisista ja ydinvoimasta. Mutta jos me mennään ajassa taaksepäin noin 300 vuotta Englannissa, joka siihen aikaan edusti Euroopassa kehityksen ikään kuin huippua, kaupunkien läheisyydessä oli käytännössä kaadettu kaikki metsät. Metsät oli poltettu, puu oli poltettu energiaksi ja todettiin, että hetkinen, että me ollaan saavutettu jonkunnäköiset kasvun rajat. Ja silloin keksit, että hetkinen, täällähän on energiasisältöä paljon parempi polttoaine nimeltä kivihiili. Tietysti me tiedetään, mitä se tänään tarkoitti, mutta yhtä kaikki se ikään kuin mahdollisti sen kehityksen jatkumisen aikanaan. Ja näin voisi sanoa vähän ilkeästi, että ympäristöjärjestöillä pitäisi olla itse asiassa tämmöisen kivihiilimiehen juliste seinällään, koska kivihiili aikanaan pelasti Euroopan metsät, mutta se on toinen kysymys. Myöhemmin Yhdysvalloissa löydettiin öljy, joka puolestaan korvasi valasöljyn, erityisesti valaistuksessa ja myöhemmin tietenkin polttomoottoreissa. Ja näiden valtavien energiaresurssien vapautuminen, niin se on mahdollistanut sen valtavan kehityksen, mitä me tänään todistetaan näiden iPadien ja äänitoistolaitteidemme myötä. Että tavallaan se, vaikka uusiutuvat energialähteet onkin uusiutuva, se tarkoittaa, että ne on rajattomia. Ja tässä tavallaan on jossain määrin on pikkuhiljaa kytketty enemmän ja enemmän irti sitä kulutuksen kasvua ja luonnonvarojen käyttöä, vaikka se ei sillä ehkä niin kuin intuitiivisesti näytäkään. Mutta jokainen näistä polttoaineista, kun on menty puusta hiileen, hiilestä öljyyn ja nyt öljystä maakaasuun, niin jokainen niistä polttoaineista on ikään kuin energiasisältöltään parempi, ja jokaisessa niissä on tällainen vapaamatkustaja nimeltä hiili, joka ei ketään kiinnosta sinänsä, mutta se nyt sattuu vain kemiallisista syistä olemaan siellä. Mutta tässä isossa kuvassa sitten yhtäkkiä mukaan on tullutkin ydinvoima, jossa on monta kertaluokkaa enemmän energiaa siinä samassa materiaalimäärässä tai volyymissa, niin kuin tässä dokumentissakin näytettiin. Ja mun mielestä se on se niin kuin asia, mikä ydinvoimassa pitäisi niin kuin nähdä sen mahdollisuutena. Että siinä on ainoa isossa mittakaavassa toteutettava nykyisin käytössä oleva energiamuoto, jolla pystytään todella kytkemään irti luonnonvarojen käyttö energiantuotannosta. Nyt annan vielä välihuudon Peter Lundille ja sitten siihen yleisökysymykseen. No, tavattoman hyvä puheenvuoro, ja sitten sitä jatkaa, niin ydinvoimahan tuli 1950-luvun puolivälissä käyttöön. Ja minusta ydinvoimalla aikana olisi oma etsikkoaikansa. Ensimmäiset reaktorit myös Suomessa perustuvat itse asiassa
tänä päivänä ehkä näin enemmän. Mutta se etsikkoaika meni minusta. Ja nyt on sitten se seuraava transitio, että jos nyt ydinvoimaa, kun rajat, melkein rajat on energialähteet, niin kyllä sitä uusiutuvaa energiaa riittää ainakin miljardin vuotta. Se on täysin rajaton. Siinä ei ole rajoituksia. Tuulivoimaa riittää, me ei riittää aurinkoa. Ja nyt on se seuraava, että tässä nyt päästään siihen lopulliseen energiaratkaisuun. Ja minusta on vaikea nähdä, että ydinvoima voi olla se lopullinen, koska tämä pitää rakentaa kaikkiin kehitysmaihin. Ja ajatelkaapa nyt, energiakysymykset ovat kehitysmaissa ja se ei tule siellä toimimaan. Eli minusta tämä aikana se on hyvä, tuo ydinvoima se auttoi meitä tähän seuraavaan vaiheeseen, mutta nyt nämä uudet tekniikat ovat kypsiä ottamaan sen oman roolinsa ja viemään tämän energiakysymyksen ja lopulliseen ratkaisuun, jonka jälkeen meillä on kestävä energia. Eli nyt täytyy muistaa, että tämmöinen kuin hiilidioksidivapaus ja kestävä energia ei ole sama asia. Ja me pitää katsoa, että kestävä energiahuolto on sellainen, johon meidän tulevaisuus pystyy perustumaan, jolloin ei taas ole jotain muita ongelmia ympäristökysymyksiä. Ja tähän meille on, alkaa olemaan ne eväät ja skaalaus ylöspäin tapahtuu. Yksi luku epäsi tuossa, että viime vuonna Euroopassa 60% kaikista investoinnista sähkötuotannosta oli uusiutuva energia. Yhdysvalloissa 50%. Kiinassa katsottiin 50 miljardia uusiutuvaa. Siis tämä transitio on tapahtumassa. Jos katsotaan nyt ajassa eteenpäin, niin näyttää siltä, että uudet tekniikat pystyvät ottamaan sen oman asemansa. Katsotaan ajassa taaksepäin, niin niitä on olemassa silloin. Nyt on tämä viimeinen vaihe tässä energiatransitiossa ja nyt täytyy painaa nämä uudet eteenpäin, eikä katsoa peruutuspeiliä. Ylivoima on vähän peruutuspeiliä katsomista. Olen itse reaktiofysiikka alun perin tunnenut ylivoiman varsin hyvin, että tutkimustiede oli 70-luvulla ihan mukava asia. Mutta kehitys menee eteenpäin. Ja tästä on kysymys, että pitää mennä eteenpäin kehityksessä. Ratkaisuja löytyy, eikä se ole kuin vihreä viivertämistä, vaan sen takia mä vähän kritisoin tätä dokumenttia. Tässä annettiin tavallaan ymmärtää, että ydinvoimapuolesta tätä fiksuja kaverat, kun on kirjoja ympärillä, ne on rauhallisia. Ja sitten, jotka ovat ikään kuin vastaan, ydinvoimaa vastaan, ovat mielenosoittajia, vähän niin kuin tällaisia huligaaneja. Miksei siellä sitten minusta on haasteltu vaikka Yhdysvaltain näiden energialaboratorioiden edustajia. Yhdysvaltain tekevässä itse myös suurta energiamuutosta. Että jotenkin tämä mustavalkoisuus tässä dokumentissa näkyy, että se viimeisin tieto, mikä meillä on jo tässä ollut 50 vuotta, niin se ei tule läpi. Ja se on myös olennainen viimeinen palanen tässä, kun puhutaan energiapalveluista. Hyvä. Nyt mä muistan, että täällä on ainakin pitkä ja huiduttu puheenvuoro. Ole hyvä. Onko täällä ylimääräisiä mikrofoneja vai annako tästä? Koska täällä Hyvärinen puhui tästä, että hyvin vähän on kuollut ihmisiä. Kuitenkin kuoli sellaisia ihmisiä, joita ei voitu pelastaa sen takia, että se säteily iski. Se tulee esille muun muassa tässä filmissä Beyond the Wave, joka myöskin tässä Dog Point -festivaalissa näytettiin, erinomainen filmi sinänsä. On raportoitu, että satoja tuhansia ja tuhansia eläimiä on menehtynyt tämän Fukushiman alueella. Siitä on esimerkkinä Fukushiman hevonen filmi, joka myöskin on esitetty. Ja se voisi hyvin myöskin toimia taustatietona tälle keskustelulle. Myöskin sellaisilla alueilla, joita ei ole evakuoitu, on liian korkea säteily. Ja nuoret muuttavat pois ja pystyvät muuttamaan pois, mutta sinne jää ikääntyneempiä ihmiset ja he katsovat itsensä heitteille jätetyksi. Ja tämä on kehittyneessä maassa Japani, jossa oli toimimassa 52 ydinvoimalaa. Reaktoria. Kiitos. Hyvä, eli tämä oli oikeastaan kommentti, ei niinkään kysymys. Onko vielä muita? Siellä ihan keskellä harmaa hupparinen herra. Mä en tiedä, saadaanko me mikkiä vai huudatko? Varmaan pärjää ilman. No niin, hän pärjää ilman.